uudet materiaalit ja prosessit tutkimusryhmää tarjoaa yrityksille ja muille korkeakoulututkimusryhmille palveluja ja yhteistyömahdollisuuksia. Ja me toimitaan täällä Turun ammattikorkeakoulun kemian tekniikan tutkimus- ja kehityslaboratoriossa Labriikissa. Tutkimusryhmä toimii yhteistyössä suuren vientialan Suomen kemianteollisuuden kanssa ja siihen kuuluu myös bio- ja lääketeollisuus, joiden kanssa me erityisesti tehdään yhteistyötä. Ja jotta nämä yritykset pysyvät kilpailukykyisinä ja tarvitsevat koko ajan uutta erikoisosaamista ja uutta teknologiaa. Lääketeollisuuden puolella haasteita on esimerkiksi uusien lääkeannostelumateriaalien kehittämisessä, joita tarvitaan tulevaisuudessa niin sanotussa henkilökohtaisessa lääkityksessä. Kiertotalouden puolella vaatimukset materiaalien elinkaarien pidentämisestä koko ajan vahvistuu ja se luo paineita siihen, että valmistuksen kehittämisen lisäksi pitää kehittää suunnittelua. Yksi erikoisratkaisu lääketeollisuuden puolella on uudet annosteluvalmisteet biologisille lääkkeille. Ja se tehdään niin sanotun matala lämpötila 3D-tulostuksen avulla ja me ollaan kehitetty siinä sekä laitteistoja että uusia materiaaleja tähän lääkeannostelun tarpeisiin. Kiertotalouden puolella ratkaistaan uusien yhdistelmämateriaalien prosessointia ja suunnitteluun liittyviä ongelmia. No, on luotu osaamiskeskittymä ja 3D-tulostuksen liittyen on nyt jo aika hyvä yhteistyö käynnissä yritysten ja muiden korkeakoulujen kanssa lääkeannosteluun liittyen. Myöhemmin on tarkoitus laajentaa tätä osaamiskeskittymää kiertotalousmateriaalien puolelle. Ottakaa rohkeasti yhteyttä meihin Labriikin kotisivujen kautta.